Ja seuraavaksi meillä on aika tai vuorossa siirtyä kuulemaan yritysten näkökulmia siihen, miten nämä YK:n kestävän kehityksen tavoitteet tuovatko nämä kestävän kehityksen tavoitteet jotain uutta heidän liiketoiminnalle ja miten he voivat näistä hyötyä ja ottaa huomioon näiden tavoitteiden luoma globaali kehityssuunta. IKEAhan on jo vuosia tehnyt hyvää työtä liittyen kestävään kehitykseen ja heillä on paljon erilaisia hankkeita tähän liittyen. IKEA Suomen kestävän kehityksen vastaava Annika Salo kertoo meille seuraavaksi siitä, että miten, ihan konkreettisia esimerkkejä, miten IKEA-konserni ja IKEA Suomi ovat sitoutuneet kestävään kehitykseen. Ole hyvä, Annika Salo. Tämä Madonnan mikki on aina vähän tällainen, että pitää hieman asetella itseänsä. Mutta tanssiliikkeitä en ala kuitenkaan tekemään. Hienoa. Kiitoksia kaikille, että on päässyt tänne mukaan. Ja tosiaan minua pyydettiin kertomaan siitä, että mitä meidän globaali organisaatiomme IKEA tekee kestävän kehityksen parissa ja mitä myös sitten Suomi-tasolla tehdään. Ja nämä YK:n kestävän kehityksen tavoitteet, kun julkaistiin, niin tavallaan tuntui semmoinen syvä huokaus, semmoinen helpotus, että vau. Wow. Nyt ne on linjattu ja ne on linjattu hyvin pitkälti samoin kuin mitä me olemme IKEAssa linjanneet jo pitkän aikaa sitten. Tämä edelleen hieman ratisee, eli yritän hieman vähän vielä. Noin. Okei. Okay. Tässä on yksi tuttu. Saako tämän sammutettua? Tuttu herra, jonka puhetta hän ei nyt ole puhumassa, mutta... Ei. Saisiko tuolta? Okei. Teknistä ongelmaa. Joo. Okei. Nyt mä en valitettavasti voi näyttää tätä diaa, koska tämä nainen täällä taustalla haluaa puhua, mutta mennään eteenpäin. Siellä vilahti Ingvar Kamprad, joka on tietysti meidän yrityksemme perustaja. Ja hän jo 70-luvulla kirjoitti huonekalukauppiaan testamentti-nimisen meidän toimintaohjeistuksen, jossa hän toi hyvin selkeästi esille sen, että resurssit ovat rajalliset ja meidän tulee toimia meidän toiminnassamme resurssitehokkaasti ja samalla myös kustannustehokkaasti. Tässä näkyy meidän liiketoimintasuunnitelma, eli globaali suunnitelma, jonka mukaan me joka vuosi teemme sekä globaalitasolla että Suomen tasolla meidän liiketoimintasuunnitelmat. Meillähän on kunnianhimoinen kasvutavoite. IKEA haluaa kasvaa kaksinkertaiseksi seuraavan 5 vuoden sisällä globaalisti. Ja kuitenkin siten, että me emme tuhlaa luonnonvaroja. Ja juuri tämän vuoksi tämä sustainability, eli kestävä kehitys, on yksi meidän toiminnan kulmakiviä. Eli se on kaikessa toiminnassa mukana. Ja niin kuin näissä aikaisemmissa puheenvuoroissa on tullut esille, niin se täytyy olla osana sitä liiketoiminnan ydintä, jotta sillä on suuri merkitys, tai semmoinen merkitys, mitä me halutaan sen olevan. 3 vuotta sitten IKEA julkaisi oman kestävän kehityksen strategian nimeltään People and Planet Positive. Ja tässä strategiassa on hyvin paljon samoja yhtymäkohtia näihin YK:n kestävän kehityksen tavoitteisiin. Tämä edelleen hieman ottaa Otetaan ihan pieni tekninen tauko vielä tälle puolelle. Joo. No niin, nyt varmaan parempi. Joo, eli strategia koostuu 3 osa-alueesta ja tulen tässä esityksessä antamaan muutamia esimerkkejä siitä, että mitä nämä käytännössä tarkoittaa, miten ne näkyy teille kuluttajina tai miten ne näkyy meidän omissa toiminnoissamme. More Sustainable Life at Home
tarkoittaa sitä, miten me tarjotaan meidän kuluttajille, meidän asiakkaillemme mahdollisuus elää kestävämmin kotona. Eli se tarkoittaa tuotevalikoimaa, joiden avulla asiakkaamme pystyvät säästämään vettä, vähentämään syntyvän jätteen määrää, vähentämään energiankulutusta tai elämään terveellisemmin. Eli tämä terveellisempi elämä on yksi uusi osa-alue. Me halutaan panostaa siihen, että me tarjotaan myös mahdollisuuksia esimerkiksi, jos mietitään työpisteitä, eli nostetaankin työpöytä ylös ja työskennellään seisoma-asennossa. Tämähän on tämä uusi disease. Näistä tuotteista ehkä tunnetuin on LEDi. Eli me olemme siirtyneet nyt tehneet sen strategisen päätöksen tämän toimintavuoden alusta, eli syyskuun alusta, että kaikki meidän valaisin tuotteet ja polttimot ovat pelkästään LEDiä. Ja LEDin ominaisuushan on se, että se on -85% säästöä normaaliin hehkulampuun verrattuna. Eli me halutaan tältä osin mahdollistaa kaikille kuluttajille mahdollisuus säästää energiaa. Ja kun me ollaan iso globaali organisaatio, me puhutaan miljoonista ihmisistä. Jos miljoonat ihmiset vaihtaa LEDiin, siitä syntyy isompia säästöjä. Yksi tärkeä asia meidän kestävämmän arjen tuotteissa on se, että ne eivät saa olla kalliimpia kuin muut tuotteet. Tutkimusten mukaan 70% meidän asiakkaistamme on kiinnostunut kestävämmän kehityksen tuotteista, ja me halutaan tarjota ne edullisesti. Eli antaa mahdollisuus myös niille vähänvaraisemmille ihmisille tehdä niitä pieniä askeleita. Meidän ruoan puolella olemme siirtyneet tähän ASC- ja MSC-sertifikaattikalaan. Eli tässä ollaan tehty tämän organisaatioiden kanssa yhteistyötä pitkään, ja nyt olemme saaneet vihdoin päätökseen tämän auditointiprosessin, ja kaikki kala, mitä tarjoillaan IKEA-ravintoloissa, on sertifikaattikalaa. Lisäksi muutenkin IKEA Foodin puolella mennään tähän terveellisempään elämään yhä enemmän ja enemmän. Joku ehkä teistä on kuullut, että meillä ei olekaan pelkkiä lihapullia enää, vaan on tarjolla myös kana- ja kasvispullia. Eli haetaan niitä hieman kevyempiä vaihtoehtoja, joiden valmistamisprosessissa käytetään vähemmän luonnonvaroja. Ja lisäksi kasvisruoka, luomuruoka on sellainen, mihin panostetaan tulevaisuudessa entistä enemmän. Miten kestävä kehitys näkyy sitten jo ihan alkulähteillä, eli siellä, missä meidän tuotteita suunnitellaan? Niin meidän tahtotilana on, että seuraavan 5 vuoden sisällä, eli meillä on 2020 tämmöinen meidän kriittinen maali, eli maalipäivä, maalivuosi, mihinkä mennessä haluamme saavuttaa monta asiaa. Ja yksi on tämä tuotteiden suunnitteluun liittyvä työ. Jo nyt meillä 98% meidän tuotteista on joko uusiutuvista luonnonvaroista tai uusiutuvaa materiaalia, kierrätettävää materiaalia tai kierrätetystä materiaalista tehtyä. Mutta me halutaan myös uudistaa meidän koko tuotevalikoima sellaiseksi, että me mietitään kaikkien tuotteiden osalta, voiko sen tehdä kestävämmin. Ja sen apuna meidän tuotesuunnittelijat käyttävät Sustainability Scorecardia. Eli tämä on 11 kohdan tällainen ikään kuin täppä, että onko tämä asia kunnossa. Mihinkä tuotesuunnittelijat kiinnittää huomiota on raaka-aineen määrään, siihen onko tuote mahdollisuus kenties pakata pienempään pakkaukseen ja siten saada tehokkaampia kuljetuksia ja niin edelleen. Eli tämän kaiken tarkoituksena on tietenkin sekä kulujen vähentäminen, kustannustehokkuus ja myös sitten kestävän kehityksen arvot, eli raaka-aineiden mahdollisimman vähäinen hyödyntäminen. Puuvilla on yksi osa-alue, missä olemme tehneet globaalia yhteistyötä WWF:n kanssa. Me ollaan yksi maailman merkittävimpiä puuvillan ostajia. Ja tässä ollaan tehty pitkäjänteistä työtä Better Cotton Initiative-toimintamallin kanssa. Ja mikä siinä on tarkoituksena, niin tuolla Intian ja Pakistanin alueella, missä pääosin on puuvillan tuotanto, mistä me hankimme puuvillan, niin siellä on 110 000 maanviljelijää lähtenyt mukaan tähän Better Cotton Initiativeen. Se, mitä se tarkoittaa käytännössä, niin maanviljelijöitä tai puuvillan viljelijöitä koulutetaan vastuullisempaan puuvillan viljelyyn.
Ja mitä on vastuullisempi puuvillan viljely, se on sitä, että käytetään vähemmän lannoitteita, käytetään vähemmän torjunta-aineita ja vähemmän vettä. Ja usein se on vain tekniikoiden opettamista ja asioiden perille viemistä siitä, esimerkiksi kuinka vaarallisia kemikaalit ja lannoitteet ovat. Eli tässä ollaan tehty tällaista globaalia yhteistyötä ja tähän on lähteneet sitten muutkin kilpailijat mukaan, koska hekään eivät halua ostaa enää muuta kuin pelkkää vastuullisemmin tuotettua puuvillaa. Samoin metsä on meille tärkeää. Olemme yksi isoja metsän puun ostajia maailmassa. Ja tässä meillä on kunnianhimoinen tavoite, että 2020 mennessä 100% kaikki meidän ostamamme puu olisi FSC-sertifikaattia. Tällä hetkellä ollaan on vajassa 50%, mutta tässä työstetään todella kovalla tahtotilalla, että me päästään siihen 100%. Energiasta sen verran. Meillä on kunnianhimoinen tavoite, että 5 vuoden sisällä kaikki se energia, mitä me kulutamme, me tuotamme sen myös itse. Eli olemme energiaomavaraisia. Pohjoismaiden osalta tämä on jo toteutunut, eli meillä on Pohjoismaiden Ruotsissa oleva tuulivoimapuisto tuottaa yhtä paljon energiaa kuin kaikki meidän Pohjoismaiden toiminnot yhteensä. Toinen yhtä tärkeä asia on tietysti energiatehokkuus ja uusiutuvan energian käyttäminen, eli me haluamme käyttää ainoastaan uusiutuvaa energiaa. Ja tämän vuoksi me olemme myös investoineet noin 1,5 miljardia euroa tuulivoimaloihin ja aurinkopaneeleihin, esimerkiksi tavaratalojemme katoilla. Tosin Suomessa ei, mutta muissa maissa löytyy aurinkoenergiapaneelit. Suomesta sen verran, että me ollaan maailman energiatehokkain IKEA-maa. Eli pienin panostuksin mennään koko ajan eteenpäin. Me pudotetaan energian kulutusta noin 10% joka vuosi meidän tavaratalojen toiminnoissamme. Ja tässä ollaan tosiaan maailman kärkimaita. Tehdään myös tiivisti yhteistyötä meidän tavaran toimittajien kanssa. Meidän tavaran toimittajan rajapinnassahan on noin 600 000 työntekijää. Jos mietitään tavaran toimittajia, niin noin 600 000 ihmistä on jollakin tavalla yhteydessä IKEAan. Ja tässä meillä on myös tiukat määritykset siihen, että me halutaan vähentää energian ja veden kulutusta. Ja tavaran toimittajia auditoidaan Sustainability Indexin scorecardin mukaan. Ja siinä pyritään 20% vähennyksiin joka vuosi. Strategian kolmas osa-alue, Better Life for People and Communities, eli se ihmiset ja ympäröivä yhteisö. Pelkästään IKEA-konsernissa työskentelee lähes 150 000 ihmistä, Suomessa noin 1500. Ja globaalisti, jos otetaan ne tavarantoimittajat mukaan, niin koskettaa jo sitten yli 500 000 ihmistä se, miten me toimitaan yrityksessä. Tasa-arvo on meille tosi tärkeä. Meillä on vajaa 50% johtajista naisia. Ja samoin, tasa-arvo sitten oli yksi näistä SDGn tavoitteista. Yksi iso asia, millä me edistetään hyvinvointia ympäri maailmaa, on iWay. iWay on meidän tavarantoimittajien, jokaisen tavarantoimittajan allekirjoittama sopimus. Eli tämä on code of conduct, jossa määritellään asiat, joiden täytyy olla kunnossa, mikäli haluaa tehdä IKEAn kanssa yhteistyötä. Me emme hyväksy lapsityövoimaa, pakotettua työvoimaa. Työntekijöillä tulee olla turvalliset työolosuhteet. Palkkaus tulee olla vähintään maan lainsäädännön mukainen. Ympäristösaastuttamista ei saa olla ja niin edelleen. Tätä IWAY-sopimusta on aloitettu, se on jo 15 vuotta sitten lähtenyt käyntiin ja se on uudistunut moneen kertaan, eli siihen tulee jatkuvasti päivityksiä sitä mukaan, mitä enemmän nousee relevantteja asioita, mihin pitää kiinnittää huomiota. Mutta tämä on sellainen, millä me varmistetaan se, että meidän yhteistyökumppaneilla on hyvät työolosuhteet ja myös oikeudenmukaiset saatavat työstä. Meillä on myös oma säätiö, eli osa meidän konsernin liikevoitosta ohjautuu tänne säätiölle. Ja säätiö tekee mittavaa globaalia yhteistyötä
maailman kriisialueilla. Eli tunnetuimpia yhteistyökumppaneita on UNICEF, Pelastakaa lapset ja YK:n pakolaisjärjestö. Ja säätiö lahjoitti edellistoimintavuonna noin 104 miljoonaa euroa. Viime toimintavuoden luku ei ole vielä tullut. Mutta tässä keskitytään aina sinne kriittisimpiin alueisiin. Tuetaan perushyvinvointia, tuetaan lasten koulutusta, tyttöjen ja naisten tasa-arvoa. Vielä viimetteeksi meillä on myös kampanjoita, johon me voidaan osallistaa meidän asiakkaat, eli kaksi tällaista globaalia hyvän tahdon kampanjaa. The Soft Toys for Education-kampanja kerryttää nimenomaan näihin alueisiin, missä tarvitaan lasten koulunkäynnin tukemiseen varoja. Ja Bright Lives for Refugees kerryttää YK:n pakolaisjärjestöön käytettäväksi varoja. Mä katson, että mulla loppuu aika. Nopeasti menee aika. Lisäksi me tehdään tietysti maatasolla paikallista yhteistyötä. Jokainen tavaratalo tukee lähialueen päiväkoteja, lastenkoteja, kouluja ja muita sosiaalisen vastuun kumppaneita. Mä olisin voinut kertoa teille 2 tuntia lisää tästä. Mä päätän tämän meidän visioon, joka sanoo oikeastaan sen kaiken. Eli better everyday life for the many people. Me halutaan olla menestyvä yritys, mutta myös yritys, joka välittää kantaa vastuunsa ja välittää ympäristöstään. Kiitos. Nyt meillä olisi vielä aikaa yhdelle lyhyelle kysymykselle. Suomen nuorkauppakamareista Lundani Johanna, terve. Haluaisin kysyä semmoista näkökulmaa, kun aika paljon ollaan meidän eri sidosryhmien kanssa keskusteltu siitä, että kuinka paljon se kuluttaja oikeasti tekee päätöksiä sen kestävän kehityksen ja kestävyyden perusteella, niin varmasti olette asiaa tutkinut, niin minkälaisia tutkimustuloksia teillä on ja eroako ne esimerkiksi maittain, miten Suomi sijoittuu näissä tutkimuksissa? Meillä ei ole globaalia tutkimusaineistoa siitä kuin muuta kuin, että 70% on kiinnostunut kestävän kehityksen arvoista ja 90% asiakkaista haluaa esimerkiksi tuotteita, jotka auttaa säästämään energiaa, koska tietenkin tässä on myös syntyvä säästö kyseessä. Että kyllä kuluttaja hyvin pitkälle lähtee myös siitä, että what's in it for me, eli jos se aiheuttaa säästöä sinne kukkaroon, niin se on tietenkin aika pitkälti se painoarvo. Suomessa ollaan tehty tutkimusta myös. Meillä on tämmöinen kestävämmän arjen pilottialue tuolla Vantaan tavaratalossa ja tutkimme pääkaupunkiseudun asiakkaiden näkemystä siihen. Ja siinä nousi tärkeimmäksi tekijäksi ostopäätökseen näissä kestävämmän arjen tuotteissa niin nimenomaan tämä mahdollisuus säästää rahaa tämän energiansäästön myötä. Mutta lähes yhtä tärkeä oli tämä ympäristömerkitys. Eli bisnesmaailmassa tietenkin täytyy niin kuin ajatella myös se, että me ei olla vaan niitä hyvän tahdon lähettiläitä, vaan että miten se asiakas hyötyy siitä. Ja se, että monet näistä meidän toiminnoista on totta kai pohjaa siihen, että näistä myös syntyy säästöä. Jos me toimitaan esimerkiksi tai energiatehokkaasti tavarataloissa, niin me synnytetään säästöä. Mutta asiakkaalle sillä täytyy olla myös se, että mitä hyötyä hän siitä saa. Et kulujahan ei siitä saa syntyä lisää, jos me tehdään sustainability actioneita. Hyvä, kiitos. Kiitos paljon, Annika Salo.